Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan Nelosen urheiluohjelmaan. Tämä on suora lähetys täältä Helsingin Tehtaan kadulta. Pitemmittä puhetta tämän vajaan tunnin mittaisen ohjelman aiheisiin. Eli ensimmäisenä studiovieraana saamme tänne jääkiekon SM-liigan hallitsevan mestarin Oulun Kärppien toimitusjohtajan Juha Junnon. No niin, nyt ollaan saatu studion ensimmäinen vieraskin tältä aamulta, eli Oulun Kärppien toimitusjohtaja Juha Junnon, huomenta ja tervetuloa. Kiitos, kiitos ja hyvää huomenta kaikille. Mites toimitusjohtajan aamu on lähtenyt käyntiin? No joo, mikäs tuossa ihan aikaisin heräsin ja kävin rauhassa syömässä tuolla hotellilla aamupalaa ja sitten käveleskelin tänne studiolle. Ennen kuin mennään kiekkoasioihin ja varsinkin Oulun Kärppien liigaan, niin mitä sä oot mieltä tuosta tuommoisesta allianssin ympärillä pyörinästä kohusta, kun ajattelit sitä toimitusjohtajan johdon kannalta? No tietysti voi olla, että nyt on tullut tämmöinen tilanne, että ehkä allianssia nyt melkein epäillä joka asiasta ja tavallaan pyörät on liikkunut vähän väärään suuntaan ja tietysti erikoinen tilanne varmaan suomalaisessa urheiluelämässä ja toivottavasti allianssi saa rauhan tehdä urheilullista työtä ja toivottavasti homma menee oikeaan suuntaan. Näin toivoo varmasti moni ja niin mekin täällä. Mutta mennään sitten hokipuolelle. Juha, eilen oli ainakin ihan mukava ottelu. R-Cup käynnissä, viimeinen SM-liigaan valmistava turnaus. 3-0 pelikanssia niin sanotusti nenään. Tänään finaalissa vastassa Jokerit. Miltä sun joukkue näyttää? No joo, tietysti ollaan ihan hyvällä mallilla. Mutta tietysti paljon on vielä. Pelin pitää parantua, että saadaan se on semmoinen huippuvirin aikaa ja tietysti ensi viikolla alkaa liiga ja siinä mielessä tämä R-Cup on aika tärkeä, että on se viimeinen vaihe nyt sitten valmistaa joukkuetta liikaa. Mutta kyllä pelin pitää vielä parantua, mutta ollaan ihan hyvällä tiellä. Maalintekijä Peter Tenkratti ei kentällä nähty. Mikä on Tenkratin status tällä hetkellä? Eikö se käsi loukkaantunut, mutta missä mennään nyt? No Tenkratin kättä ei tarvitse leikata, eli se luutuu paremmin, kun sinne ei laiteta mitään verenkiertoa estäviä nauloja, mutta jos toipumisaika on varmasti 5-6 viikkoa, eli sitten joskus lokakuun puolella, loppupuolella ehkä Peter sitten pääsee kehiin, ja se on tietysti valitettava meille, mutta tätä urheilu on ja jääkiekko. Toinen päivän kysymys on tietysti koskeen puolustusta. Joseph Boumedien, joka pelasi erinomaiset esimerkiksi pudotuspelit viime kaudella, siirtyi varmaan odotetustakin Zürichiin, Sveitsiin. Minkälaisen loven se jättää, kun ajatellaan pakkikalusta? No joo, me ei oltu tietysti laskettu Josefin varaa enää, eli nämä lockout-pelaajat, mitä viime vuonna oli meillä Niinimaa ja Boumedien, niin kuin muillakin, niin kyllä me odotettiin, että he eivät pelaa meillä. Tietysti käytiin neuvottelua kyllä Boumedienin kanssa vielä, ja oltaisiin toivottu, että hän olisi pelannut meillä, mutta sanotaan, ei se yllättänyt meitä, että tietysti Sveitsissä maksetaan kovaa palkkaa ja Josef oli erinomainen pelaaja ja nyt mennään näillä pakeilla ja meillä on erittäin hyviä nuoria pakkeja ja katsotaan rauhassa sitten tilannetta. Sanoit nuoret pakit avainsanana, käytän sitä seuraavassa aiheessa. Liigasta on paljon puhuttu, että nyt nuorilla on se murroksen hetki ja nyt on se aika tulla esiin, kun kokeneita miehiä on viety paljon ja pumpattu NHL kautta Eurooppa. Näetkö sen niin ongelmallisena sen tilanteen ja nyt täältä on viety periaatteessa kaikki, niin kuin monet mediat on puhunut? No joo, ehkä se on vähän yli mennyt. Et pitää muistaa, että nämä lockout-pelaajat, joita viime vuonna pelasi ja he toi väriä SM-liigaan, niin oli selvää, että he pelaa vaan sen jakson, kun NHL ei pelata. Ja nyt sitten, jos katsoo, että tänä vuonna ei NHL itse asiassa kovin paljon pelaajia lähtenyt. Se on ehkä jäänyt tämän myrskyn alla niin vähän huomaamatta. Siinä lähti nuoria pelaajia ja muutamia pelaajia, jotka oli omissa joukkueissaan niin sanottuja kärkipelaajia. Eli itse asiassa NHL ei meitä rokottanut. Ehkä enemmän meitä rokotti jonkun verran sitten Sveitsi ja Ruotsi. Mutta erittäin kovia paluumuuttajia tuli myös. Eli liigan valovoimaisimpia tähtiä, Toni Virta, Esa Pirnes, Salstedt, Loponen, sitten Tapparaan tuli Tuukka Mäntylä, Janne Grönvall, niin edelleen. Eli kyllä aikamoinen määrä myös tuli huippupelaajia takaisin. Aivan Jyrki Lumme, eli ihan yksi kaikkien aikojen suomalainen puolustaja. Niin siinä mielessä tämä on ehkä jäänyt vähän varjoon. Ja totta kai
on tilanne, että joka joukkueen kokoonpanossa on nyt nuoria pelaajia ja joka vuosi on aina nuoria pelaajia noussut sitten joukkueen pistepörssin kärkiryhmään. Ja tämä on minusta hieno asia, ja SM-liiga on aina hienosti pystynyt tuottamaan uusia pelaajia. Ja minusta se on mitä varmaan yleisö kaipaakin, että jos koko ajan meillä vaan joukkueet vanhenisi ja ei tulisi uusia tähtiä, niin ei SM-liiga olisi niin hyvä tuote. Tuossa, jos voi sanoa tämmöistä termiä käyttää, kun tuuri kävi teillä hieman onninkin siinä Niklas Bäckströmin tapauksessa. Miten se toimitusjohtajassa herätti tunteita se, kun, koska Bäckströmillähän olisi ollut tavallaan, jos seura olisi päästänyt vielä mahdollisuus ehkä lähteäkin NHL. Miten se silloin, löikö sä heti käden pöytään, että nyt jos tämmöinen virhe on tehty, niin meiltä ei veskari lähde? Niin, tilanne oli se, että Bäckströmistä oltiin kiinnostuneita, mutta koskaan ei Kärpiltä kukaan kysynyt. Ei hänen agentti, ei NHL-seura eikä Bäckström itse, että saisiko hän mahdollisuuden lähteä NHL:ään. Ja jos näin olisi ollut, niin sitten oltaisiin keskusteltu Bäckströmin kanssa. Mutta tosiasia on se, että se on ehkä väärin mennyt vähän mediaan. Eli Nikke halusi jäädä meille. Ilmeisesti ei niin hyvää tarjousta sitten tullut tuota Bäckströmille. Että tilanne oli tämmöinen, että ei Kärpät ole kieltänyt häntä lähtemästä NHL:ään, kun ei ole kukaan kysynytkään. Mutta hyvin kävi, meille, koska... No meille ilman muuta, että onhan erinomainen pelaaja ja varmasti yksi liigan parhaita pelaajia. Ja Kärpät on tietysti, Bäckström tuo siihen sen oman lisänsä vielä loistavana maalivahtina sen, että vääjäämättä ja auttamatta Kärpät on se joukkue, jota lähes jokainen liigavalmentaja pitää tulevana mestarina. Miten se toimitusjohtaja, mihin suuntaan se Juha Junnoa heittelee tuommoiset kommentit? No ei ne heittele minnekään suuntaan. Että mun mielestä Kärppien pitää keskittyä vaan omaan tekemiseen. Ja on aina selvää, että sarja kuin sarja, niin edellisen vuoden mestari on varmasti se yksi mestariehdokas. Ja jos tänä vuonna katsoo, niin siellä on aika monta muutakin joukkuetta kovaa. Eli uskon, että melkoinen kisa tullaan käymään vielä siitä, että kuka sitten lopulta on mestari. Ja minusta se on hieno asia, että jos olisi ihan selvää, että yksi joukkue olisi mestari, niin meidän liigatuote ei olisi niin hyvä. Ja nyt on erittäin paljon mestariehdokkaita siellä ja meidän pitää vaan keskittyä omaan tekemiseen. Kärppien kohdalla on puhuttu tietysti pohjoisen omana joukkueena ja muuna, mikä on teille ihan loistava asia markkinoinnin ja muun kannalta ja yleisömäärien kannalta. Entäs tämmöisessä dynastiapuhe, kun puhutaan, nyt on kaksi mestaruutta, kolmas ja loppua ei näy. Mitäs toimitusjohtajana on ottaa vastaan? No, nekin on semmoisia mukavia juttuja. Tietysti kaksi mestaruutta, niin ei vielä dynastiasta voida kyllä puhua. Että kolmas jos tulee, niin voidaanko silloin? No, ei ehkä vielä silloinkaan, mutta kyllä tämän päivän liiga on niin kova. Liiga mennään vielä niin kuin takavuosiin. Et monesti oli yksi, kaksi joukkuetta, jolloin oli oikeastaan mahdollisuus vaan voittaa mestaruus. Mutta tämä vuoden, jos vaikka viime vuodenkin liigaa miettii, niin siellä oli 7-8 joukkuetta, jolla kaikilla oli mahdollisuudet voittaa mestaruus. Et loppujen lopuksi on sitten pienistä asioista kiinni. Tietysti siinä pitää tekemisen onnistua ja joukkueen pitää olla hyvä ja valmennus täytyy onnistua, mutta kyllä sitten ihan pienet asiat sitten ratkaisee. Lopulta saattaa olla jo semmoinen kuin pieni tuurikin, joka sitten tuo sen mestaruuden. Mutta näin se aina on ja onneksi nyt on näin paljon mestariehdokkaita. Se on ainakin varma asia alkavassa liigassa, että kärppänahkaa tullaan metsästään joka joukkueen toimesta ihan tosissaan. Mennään pikkusen yleisemmin tuohon liigaan. Ja muuten, kun ajatellaan, sulla on taustalla myös Kalpan kanssa nyt liigatulokkaan, täksi kaudeksi liigaan nousseen Kalpan kanssa toimitusjohtaja ja urheilutoimijohtajan tehtäviä. Pystyykö se niitä, kun sä ajattelet sitä, että Kalpa tulee nyt sun vanha seuras tavallaan, ja sä mietit niitä aikoja, mitä olit Kalpassa, ja nyt kuinka vaikeita tulee joka tapauksessa Kalpan oleen ottaa paikka SM-liigassa sekä talouden ja pelaajiston kaiken kannalta. Kuinka vaikea se urakka on Kalpalla, kun sä ajattelet sitä? No eihän se koskaan helppoa. Ihan niin kuin mekin noustiin silloin liikaa, niin epäilyjä oli, että kun Kärpät ei hankkinut yhtään kotimaista pelaajaa, itse asiassa Teemu Virkkunen menetettiin silloin Bluesiin. Niin silloin epäiltiin, että mitenhän Kärpät pystyykö pelaamaan. Tosin meillä oli ehkä vähän kokeneempi joukkue kuitenkin kuin tällä hetkellä Kalpalla, mutta niin vaan sitten pelattiin. Lopulta päästiin playoffiin ja sitten lopulta oltiin jopa pronssiottelussa. Tosin se hävittiin silloin Ilvekselle ja kyllä mä näen, että Kalpalla on ihan hyvät mahdollisuudet ja minusta he on tehneet järkevästi nyt, eli rakentaneet sitä vähän pidemmällä juoksulla. Se, että he tarvitsisivat hyvää alun.
eli nousijajoukkue sarjassa kuin sarjassa, että se lähtisi hyvin liikkeelle, joka toisi sitten itseluottamusta joukkueelle. Ja jos he saa hyvän alun, pitää muistaa, että nousijajoukkue on erittäin vaarallinen ensimmäisellä sarjaneljänneksellä. Ja jos he saa hyvän alun, niin voi kantaa ihan minne asti vaan. Hyvä. Mennään tuohon liigaan, mietitään siitä lisää. Uutta toimitusjohtaja haetaan Urpo Helkovaaran tilalle. Onko Juha Junnola tässä vaiheessa heittää esimerkiksi joku nimi ilmoille? No ei vielä tässä vaiheessa. Että kyllähän tietysti nimiä on ollut esillä ja siellä on entisiä pelaajia ja entisiä valmentajia ja liigan johdossa olleita henkilöitä. Mä uskon kuitenkin, että toimitusjohtajan täytyy tulla lajin sisältä, eli täytyy tuntea laji. Ja se on aika tärkeä paikka ja mä uskon, että löydämme vielä hyvän toimitusjohtajan ja etsintäpartio on nyt liikkeellä ja mä uskon, että on mies Arponen tietysti isossa roolissa. No varmasti Seppo ja Timo Rajala sitten, eli molemmat sekä puheenjohtaja että varapuheenjohtaja on nyt, jotka sitä etsivät ja uskon, että siihen sitten löytyy viimeistään keväällä pystytään nimeämään sitten uusi toimitusjohtaja ja sitten tavoitteenahan on, niin kuin puheenjohtaja Rajala kertoi tuolla mediaristeilyllä, että Helkovaaran rinnalla sitten uusi toimitusjohtaja työskentelee, eli pääsee niin kuin sisään. Ruotsissahan he teki näin, kun siellä Tommy Töpel jää myös eläkkeelle, että aika tärkeä paikka. Otetaan vielä nopeasti. TV-sopimus tähän loppuun, tämmöinen kysymys, tietysti vähän nostetaan omakin häntä. TV-sopimus, Canal Plus ja Nelonen tulee näyttämään tällä kaudella tästä kolme seuraavaa kautta SM-liigaa. Minkälainen tämä uudistus sun mielestä? Tuliko oikeaan hetkeen, oliko aikakin uudistua? No varmasti. Mä uskon, mä oon nähnyt useana vuonna nyt seurannut Ruotsin Canal Plusaa, eli Elitserienin pelejä. Ja minusta ne on tehty kyllä hyvällä laadulla ja mä uskon, että tavoitteena on varmasti Suomessa tehdä tietysti vielä paremmin, mitä ruotsalaiset tekee ja se vaatii meiltä kaikilta paljon, myös SM-liigaseuroilta, että saadaan onnistua nämä lähetykset ja varsinkin pelaajilta ja valmentajilta ja toivottavasti saadaan hyvä tuote, hyvä liiga ja mä uskon, että silloin saadaan hyviä lähetyksiä ja itse ainakin tykkään siitä, että siellä on erittäin paljon analysoidaan pelejä ja käydään taustoja lävitse, eli katsojille varmaan tulee paljon uutta näkökulmaa ja kun sitä nimilistaa katsoo, ketkä tekee näitä, siellä on melkoisia kiekkoammattilaisia, eli mä uskon, että tulee hyviä lähetyksiä ja tietysti nämä Nelosen lauantai-lähetykset, eli se aamulähetys ja sitten illalla vielä sitten tämä time out, eli mä uskon, että tuo uutta näkökulmaa sitten SM-liigasta tavalliselle katsojallekin ja faneille. Näin toivotaan ja näin uskotaan. Kiitetään Juha Junnoa tässä vaiheessa ja toivotetaan onnea Kärpille sinne kautta, jos sitä onnea nyt noin kovalla porukalla tarvii ollakaan. No kyllä onnea pitää aina olla. Kiitos vierailusta. Me siirrymme pienelle katkolle. Katkon jälkeen yleisurheilun huippuhetkiä suoraan nauhalta. Ja jääkiekkoasioita vielä Juha Junnon poistuttua. Saamme tämän ohjelman päätettyä. Kello 10 alkaa Veikkausliigan ennakkopaketti. Tunnelmat, viime hetken tunnelmat ennen sarjan alkoa, mutta nyt katkolle.